Tervetuloa tänne Folken kanavalle, Folkelandiaan. Ja tänään matkaoppaananne toimin taas minä Folke. Ja olemme tulleet tänne metsään. Metsä on hyvin jännittävä paikka, minne voi paeta kaupungin vilskettä, pakokaasuja, elatusmaksuja tai ilkeitä sutenöörejä. Metsälle hyvin tyypillistä on sen runsas kasvillisuus ja sitä voi jopa pitää metsän tunnusmerkkinä. Tässä vieressä näemme metsän tyypillisen asukin, eli männyn tieteelliseltä nimeltä Pinus. Ja tällainen tämä metsä nyt sitten on. Ja muistuttaisin teitä ostamaan Folken Hatkassa kasetteja, missä minä, Folke, kerron eri tapahtumista ympäri maailmaa. Mä aivan loppu. Mä aivan finaalissa. Folke on finaalissa. Oi Folke parkaa. Mä haluan naisen, kuumalaisen. Tervetuloa tänne Folken kanavalle, Folkelandiaan. Matkaoppaananne toimin minä, Folke. Ja tänään olemme saapuneet tänne järveen. Järvi on hyvinkin haasteellinen paikka. Nimittäin kosteus voi häiritä joskus huonompikuntoisia ja vanhuksia. Järven ominaispiirteeksi voikin juuri mainita tämän kosteuden. Ja tämmönhän tämä järvi nyt sitten oli. Ja kehottaisin teitä taas muistamaan ja ostamaan Folken Hatkassa kasetteja. Voi mua aivan loppu. Mä oon niin loppu, mä oon niin finaalissa. Voi mua Folke parkkaa, auttakaa mut ylös täältä. Tervetuloa tänne Folken kanavalle, Folkelandiaan. Matkaoppaananne toimin minä, Folke, ja tänään olemme saapuneet tänne Folken päähän. Pää on jännittävä paikka, vaikkei täällä mitään tapahdukaan. On kuitenkin puhuttu, että tänne muuttaisi uusia yhdyskuntia. Ja kehottaisin teitä ostamaan Folken matkakertomuksia videolla. Tai antaa olla, mä oon niin loppu. Folke on loppu. Mä oon aivan finaalis. Ei maistu enää viina, ei naiset. Mä oon ihan, mä oon liiskattu.